Nyt kävellään. Mitä siellä näkyy? City Lights. Tää on vähän eri kaliberis nyt tällä öisin kuin päiväsaikaan. Ei ihan niin paljon jengiä liikenteessä. Skidisti kuumottavampi mesta. Ei nyt mitään Uber ihan älyttömyyksiä ole vielä kohdattu. Kyllä ollaan käyty sellaisilla paikoilla, että näihin aikoihin ei kyllä mielellään kävisi. Ops. Bännäystä. Nyt alkaa olla vähän enemmän huudeen. Ei. Liikaa melua. Tässä menee tämmönen path, joka ei tosissaankaan ole näkymässä nyt. Tossa näkyy pieni heijastus, mitä pitkin mä oon nyt kävelemässä. Puit näkyy, mutta ei enää. Vähän vodaa. Mennä ottaa vähän reflectionia. Tässä on tämmönen joku chilli vesilätäkkö. Oh. Tässä on joku tämmönen ihme taideteos. Oho, tuplakuva. Aika kitso. Miten se tolleen morfaa oikealta kulmalta. Tossa toinen, mut missattiin efekti on. Aika se hassu. Ja vettä lisää. Ja siinä joku Amsterdam. No nythän se selvisi sit missä me ollaan. Vihdoinkin. Ihan rakennuksessa. Ei. What? Varmaan ton. Siinä ois. No nyt ei kyllä entertainmentia tässä. Tähän aikaan ei paljon, me ollaan vaan menossa hakee safkaa. Kun tässä nyt rupes vähän älättää edellisestä safkasta on taas ainakin puoli tuntia. On siinä nyt jo vähän enemmän tosissaan. Valoja vaan. Nyt on kyllä niin pimeätä, ettei tästä videosta paljon selkeät saa. Fuck man. Ei kun niin tosta oikein. Sitten ATM. Luikenstraat. Right.
ATM. Pro Fuomo. Aina kuumotus. Buge buge. Sillä on fucking lintu päässä. Siinä se taas on. Oppermassoa. Kysytäänkö noilta missä on? Nyt sun pitää taas haroa hiuksia. Tässä vaiheessa. Ei noin. Ei se. Tää kun tuulee vähän enemmän, kuin sä et tunne sitä milloin ne lähtee. Ihan sama. Ihan se. No. No meitsikin. Mitis? Telefonikoppi. Näinä aikoina pitäisi alkaa olla kännykkä. Holland Casino is the place. Mut ATM oli vähän matkan päässä. Perhaps.